Ei vieläkin on Unstable Latency. En tiedä johtuuko se pelistä vai onko se minun puolella, mutta... Sama ongelma, mie en pysty pelaamaan onbanista. Joo. Ei olla samalla samura armor mitä minä on käyttänyt. Joo, todennäköisesti ei pysty pelaamaan tällä pingillä. Vähän nyt vähän sen kokeillaan, mutta en ole kovin optimistinen. Au, osuu minua sinne. Sain sen. Ei vittu, se repuusoitu vastustaja Singo. Tai meikä, meidän oma Singon minun päin. Tätä jo pelata voi tässä vaiheessa. Ei vittu. Mä tänne paskia ne oikein eikä sampu. Ei oo hyvä tilanne aseiden puolella. Ei, me ei mitään järkeä. Mitä? Ei mitään järkeä, mitään ei pysty tekemään. Ei, mulla tökkii sille hyvää, me pystyn liikkumaan. Okei, missäköhän kaikki vihollistit? Assistissa, säätänä Foxi. Hyvä, että pystyi liikkuu. Katoin, että sä oot... Katoin, että sä oot pulassa, pitää antaa tulitukea. Vittu, just sai viimeisellä osuttu. Miksi mulla on aina vähän power-appi silloin, kun mulla on valomiekka? Ha, sain sen valomiekka, ei. Nyt mulla on valomiekka eikä mitään muuta, mut loppu mun toinen osa. Tuet ampu hyvin. Herra Jumala. Vittu, tää tuli valomekkaa ja vasta. Kenen pitkä yhtä mitään. Mitä siltä haulikko? Melkein saan triple killin, en tiedä mihin me kuolin. Joku on tässä jossain meidän yläpuolella, saat siellä sen. Niin sais. Tässä on valomiekkaa, Staro. Minulla on valomiekkaa, Sinko. Jaa. Just kun ammun joku muu vai tappoo. Minä. Ja sit neuvon tappaa itteni, koko kyrpä pääs metri päähän.
No, tuosta aina katso sitä pingiä. Ai saatana, sen on skeve. Metri päästä selkään, nykäs keveeri. Vittu mitä raukkoa. Varasti vasemmalla tyyppejä jossa. Ne ampu sieltä niitä hommia. Nearing victory. Ja se skeveri kyllä päästä selkään. Vittu meikä vaan tuolin vetää kovaa. Mitä vittua? Ei, ei kuulu. Hyvin osas kaikki väistä. Nyt tulikin paskaa se, että paratiisi. No niin, on pelkkä revolveri. Hitto kulakaan, siis me en oikeesti pysty kävelemään täällä. Tossa ei. Hyvä. Kolokkasi selkä. Hyvä, kun se keskittyi minuun, milloin me tuun tosta noin, niin me tiesit, että se varmaan osaat mennä sen selkeä silloin. Vittu, kun ei kuole. Me kolokkasi ukkoa kaksi kertaa, niin sielikkää lähtenyt. Mie en oikeesti pysty pelaamaan tällä lagilla onlinessa yhtään. Vois kokeilla 1v1 toimiksen, mut sit jos se ei toimi, niin sit yksinkertaisesti tää peli ei vaan vitus kaikki. Hui saatan. Ei! Ei se takaa, nyt ei mahtunut. Ja nyt joku ampui mut suoraan sen läpi. Mitä ei ollut tehtävissä? Se oli tolpatakan piilossa, ampui se tolpan läpi. Täysin pelikelpoton peli. Ha! Double killin vetää sen vielä loppuun. Ei, nää ei kuole. Nää ei kuole. Kolme paskapallo. 28. Lopussa mun kolme paskapalloa suoraan naamaan, ei mitään damaa käsissä. No, tää oli ihan hyvä ottelu. 17. Joo, pitää kokeilla. Missä on joku ihmemerkki, mitä minä en ennen saa? Mitä siinä sanoo tuo? Oota vähän kuin tää. Se nyt on pelistä kiinni. Koetaan. Niin sijumerkit jostain. Aha, tää aivan. On tääkin jumissa minulle. Siulla on... Cluster lukinsa. Aa, joo, kaksi tappoa yhdellä naapilla. Vähintään kaksi. Double killi. Ja cluster luki. Eiku niin, cluster luki oli jo se no harppuun jo. Joo, kokeillaan se toimii tuo 1v1, mutta sit jos siinä on helvetin monen laki, niin pitää vaan kuitata se erää siinä vaiheessa. Jossa on niinku täysin pelikelvoton. Joo. Sitten pitää vaan toivoa, että se ei ole tänäänkin minun netistä, vaan jostain aivan muusta. Jostain muusta, koska se ei näyttänyt minulle sitä etenemistä äsken, kun
pelattiin ton. Joo, siis, parempihan se, että se olisi oikeasti kiinnittää sitä pelistä enää, niin ei kun siis tuota rahaa matsit sinne. Eikö tääkin jätkä minun koko ajan jumittaa? Mitä valikoit se meidän alta rateen? Se voi olla, että se on tuota, tuo yksi veikkönenkin on silloin unplayable. En tiedä, mitä me pitääkö sit siinä vaiheessa pelaa Forza, vaan mitä me tähän jostain toimi. Nopeasti lataus nyt tällä kertaa. Nyt mulla on ainakaan sitä varoitusta ylänurkasta pingiä, jos helvetillinen. Mut sitä vastoin mun hauska AI vaihtu paskaks bootleriksi. Ei tässä ainakaan tuntunut lagia, mutta en tiedä. Ei selvinnyt vielä näin nopealla testillä. Eikö? Ei, kyllä tää tökkii kävelläs. No voi vittu, tää oikeastaan mun ei juosta. Tää saman tien telettää taaksepäin, jos mä yritän juosta. No sit pelataan juoksuun. Vittu, sillä olis keveä. No, tulee tää kyllä ihan hitoon myöhässä. Nytkin mä ammuin se sinun, niin se meni joku noin puoli sekuntia, ennen kuin se ukko kaatu. Minun kuvastais, kun se tuli, niin se osuu heti. Se on vii. Mihin se hävisi? Piiloon. Vittu, silloinkin taas keveri. Mä tiesin, että sä oot siellä, koska sä et ollut tornissa, etkä siellä keskellä, etkä nurmikolla. Joo, on tää kyllä oikeesti sen verran rankkaa laki, et en tiedä. Tuot mennä. Au, sinne meni täys nipu. Taisi oli just tää, mä ammuin peräännyin seinä taakse. Siinä vasta, kun mä olin täällä portailla menossa, niin se kuolit siihen panokseen. Vittu, ettei ammu tarkasti nyt tos keveen. Vittu. Noniin, terve menoa se. Hitto, punaisesta butlerista on vaikea katsoa paljon panoksia on jäljellä, kun tästä punaisessa skinissä, niin tuo väriä punaiseksi on koko panoskautterin. Voi vittu. Tää kyllä laki on niin massiivista. Miten se vielä heitti mut tolle? Ei se noin kaukaa pitäis ottaa. Mehän oli ihan siinä vieressä, me iskisi ja sit me vasta peräänny.
Joku vaan sanoi, että 10 metrin päässä tulee vaan se paineaalto ja meikä lentää kuin leppäkeessä. Se on todennäköisesti se pingi, mikä sen kusee. Ai, siellä on vielä tuokia se. Ei vittu. Tämähän minulla. Mitä siellä luulta, että minulla on? Mehän puhuin, miten punaisesta butlerillestä häviää tuo panoskontri punaisena. Hitto mikä laki. Saa vaan hakata ja hakata. Ei. Mikä on niin huonoa? Kaikki. Mitä vittu? Mille sinun kaksi kertaa kuulu se oikein se ääni. Ei mitään. No se on sit, siis just sama kävi online, kun me pelaa. Se pingi tekee pelaamisesta ihan helvetti. Mieti, kun no, tuota tapahtuu... Minullekin näkyy, jääkö sinulle pingi noin paska ja... Mieli ei osu sinun sen takia. Niin, niin siis siinä netissäkin kävi me yhtä tyyppiä valomekalla suoraan naamaan. Se vaan kääntyy katto, minun perääntyy kaksi askelta ja tappaa minut. Tyytyväinen. En oo. Se on kuitenkin oikeesti se vitu visiiri, minkä me vaihoin pukaa tämän peliin, kun se ei osaa toimii yhteen niiden muiden visiirien kanssa tai ottaa. Sinne meni täys sinko. Niin minä katsoin, että sulla on sinko, niin minä ajattelin, että nyt on pakko osua, nyt ei ole vaihtoehto. Minä taas en koskaan nähnyt, missä se oli. Mietin ihan hitoon pitkä. Mikä ensin katsoa nurmikolta, sitten minä kävin katsoa tornista. Minä ei sinut tutkan reunaa. Ei, lagi on liikaa, ei saa tapahtua. Miten ei se kuulu itse tuu? No koska minä ammuin sen juoksi tänne nurkataksa se panos lähti tyyliin ja räjähti sekunnit päästä. Vittu, sillä on sinko ja skeveri. No joo, mutta minun käsissä skeveri on paskasta. Paitsi tämä on yhteensä 8 panosta ja sitten se ei enää mitään. Ei mikään paras kombo, jos minulta kysytään. Ei se edes näit minut tossa. Mennäänkö se menit? Ei, ei vaan vittu kuva. This accolade is well deserved. Brutaali meininki. Vittu mikä laki. Mie löysin nuu nyrkils, mie teleti suoraan tonne sun selän taksa ja sulta ei lähtenyt käsieldit. On tää kyllä oikeesti unplayable 1v1-kösessäkin. Millä vitun logiikalla? Puolitoista lipasta sinua tossa noin ja sit kuolee. Joo, oli se shieldi takaa, mut varmaan se lagiikin vaikutti asiaan. Siis tää ei oikeesti oo playable tällä lagilla, mikä mulla on.
No elää helvetti, mä oon saanut sellaista 5 tappoa, mitä se olisi pitänyt tuo. Ei, ne tuli vaan kaikki sieltä läpi, nuo panokset. Aivan surutta. Kyllä tää peli tänään on. En tiedä, onko se oikeasta pelistä kiinni, josta asetuksesta kiinni vai mun netistä ylipäätään kiinni, mut joku tässä ei tänään toimi oikein. Vitun sieli tulee sekunnin viivellä. Mie hyppäsin alas samaan aikaan heti se sieli. Mie kuolen panokseen, sit se sieli tulee. Tää on vähän tällaista tänään. Ha. No tuu, sit paha hyviä panoksia. Au. Vittu, aina sillä on semmonen ase, millä se pärjää, tulee vastaan. Ei voi aina sanoa, kaksi edellistä kertaa kuolin. Ei saatan, siitä ei päässy ylös. Ha. Nyt tuli huonot linjat. Mie luulen, että mulla on se koukku, mulla oli repulsori. Nyt oli. Hei, miten siis keveri vaan meni läpi? Metrin päästä huuttiin. Ammu sentin päästä naama. Joku asia, sä olet niinku kirjaimellisesti selkä minuun. Ei vittu, mä ajatuksissa heitin mun kakkososen pois kokonaan, niin nyt mulla loppuu panoksti hakoosta. Ei. Ei niinku mitään jako. Taas kuuli sekunnin viimeinen. Mun loppu panokset kokonaan, mä tein, että vittu, nyt ei oo mitään jakoa. Aseista vaan tuli sitä sädeettään kuin puoli sekunnia ajaa. Tähän me on tyytyväinen. En. Miten teet kuuluu itteen? Vähän mies mun 10 metrin päässä, niin kuulee itteen. Me oli 3 metrin lyönti etäisyydellä. Oliko sulla valomiekka? Joo, me oli valomiekka. Me oli siis
se valomeka kärki käytännössä oli sun naamaa vasta siinä vaiheessa, kun oli. Ei, taas tää heittänyt sitä nahtipingin takia. Mie on kuvissa, tai kuvassa, jätkä käveli ihan mitään asetta. Mie ammuin se single. Mulla oli pistoli mun kuvassa. Vittu! Just jätit siihen itses, mihin mie laskee. En minä lähtä mulla toista osaa. Siis nää on muutakin ihan paskaa se, mitä mulla on nyt vielä pingin kanssa. Nää on niinku 3 kertaa huonompi. Siis mulla on pelkästään liikkuminen on ongelma. Saati sit tähtäminen ja ampuminen. Kysyä, miten sieltä kuollut. Mä en muu plasmapistolle kylkeen. Kaksi lipastosta sinisestä paskasta, sit vielä meleeti. Siitä ottanut damake ollenkaan. Meleetä minun ei koskaan osunut, ja se ensimmäinen paska ei osunut. Nyt kuolin kyllä 3 panoksen. Nyt riitti just. Mä menin nurka taakse, ammun 1 panoksen haulikolla, 3 panosta tuli ja tappoi mut. Paskoja aseiden paratiisi. Mille se koitit tappaa? Täs nipulla. Jos olis nipu. Yks huonompi ase, et koko peli lähitaisteluun. Ei valu mitään muuta, niin ei ollu hirveesti vaihtoehtoja. Ei vittu, ei vaan. Hyvinkö saisit taistelua? Tuo oli ihan hirveä taistelu. Mulla on 2 nippua, mei vaan paniikissa juoksi karkoa. Yritä saa shotia aina silloin tällöin sisään. Mitä helvettiä? Mitä? Sinne meni paras mahdollinen kompensa. Tuntuu kyllä oikeesti huvittua tuo äskeinen. Ei vaan vittu, et kuole. Aha, ne paskoja sitten parasiin. Siis tällä ollaankin ilmeen sata tippuu rotkoon ihan milloin vaan, ei tästä voi sanoa yhtä. Siis mulla on niin paljon, että me pystyn liikkumaan enää. Aivan hirveetä. Get back, rabble. Mind the gap. Miten sinulla on taas repulsori?
Another trophy for the pile. Me otin se silloin siut, kun sillä oli se ultimaattinen setti, kun me tappoi siut. Ei tässä niinku vittu mitään järkeä. No ei varsin tällä lajilla. Ja mä en myö tosta kerätä pelaamaan, kun sun pitää mennä sen. Ei, no onhan tässä noin tunti osa aikaa, mutta ei tässä kannata pelaa toista, se on näin hirveellä lagi. Ai niinku tässä on tunti aika. Joo, tässä on tunti. Ei oo kello varttia vaille, tai puoli kymmenen. Sen puoleisiin Forzassa saattais kerätä yhdet autot tekemään, mutta tällä hetkellä ainakin... Ei siinä kyllä kerki. No ei miten tunnissa just tekee yhden, mutta tässä on tosiaan se on niin siinä ja siinä, että onko järkeä pelaa tällä lakilla online, ei ainakaan kannata lähteä. Joo, no mikä kun siellä parvekkeen pelataan sitten? Juu, no kai mä yksi ainakin voi. Joo. No niin. Joo, siitä lähtee. Todennäköisesti se pingi ei tule korjautumaan. Pitää vaan oikeasti toivoa, että se on tässä pelissä, eikä niinku kaikissa peleissä. No joku vika sun päässä, kun me tosiaan löin kaksi kertaa sinun valomiekalla selkeä. Etkä vaan tulee kolkkaan. No siis käytännössä, jos se input-laki on puolesta sekunnista sekuntiin, niin se tarkoittaa sitä, että me on kerännyt sekunnin jo liikkuu sen lyönnin, niin kuin, käytännössä silloin, kun se painaa sitä lyöntinappia, niin me on sekunnin päässä siitä, eli jos me juoksen oikein kovaa, niin me onhan hitoon kaukana siitä lyöntikohdasta silloin jo, kun se niin kuin siun kuvassa näkyy lyövän. Et se on Ja sitten tietenkin, kun se ottaa yhteyden niin meihin molempiin, niin käytännössä, jos se input-laki on sekunnin, niin sehän on melkein kahden sekunnin laki silloin. Se on ollut noin puolta sekuntia, eli silloin se teki sekunnin eron enimmäkseen, mutta nytkin se on niin kuin 350 tällä hetkellä. Käy 400-500. Se väläyttää niinku kuvaa punaisen varoitusmerkin Unstable Latency. Ei mulla ollut aseita. Pelkällä pistolla pahaa lähti, kun Ghostikin tuhota. Emme ihan tarkoituksena tuli tuhoamaan ensimmäiseksi. Niin minä arvasin. En ole tulossa. Vittu, osuisi tuohon taakse haareen välistä siihen Ghostin jämään. Me katsoit, se Ghost räjähti.
Vittu haarien välistä ghostin jämä. Aika kova. Mihin osunut lähelle, kun sä olet sen tolpan takan, se vaan näytti sen osumamerkin. Mitä vittua? Aivan karmeet. Joo, se inputlaki on paljon pahempi kuin äsken. Tuo lähti sekunnin viiveellä. We have eyes everywhere. Tuo oli suoraan naama. Osuit just viime kärki. Mun kanssa lähti ihan keskelle sitä koko paskaa, mut pingi on pingi. Siis mie en tiedä, että tässä kentässä se on puolet pahempi kuin äsken. Tässä kentässä hyvä, mie pystyn tekemään mitään. Mie mennyt päästä autoonkaan. Aivan karmea kokemus. Mistä vitusta se ammuu? Mie luulet, että sä oot siellä snipu-tornilla. Eihän ne siellä. Mä ajattelin, että me vähän tuo auto rauhassa, et se millä voi toista kertaa ampua tosta. Kuinkas kävi? Ah, silläkin olisi keveri. Miten pystyy osumaan, jos me juoksen tolleen siksakki sivuutta? Mä ajattelin, että näillä sivuan poika huti, sit se me kerkee rauhassa tää häätä. Niin vittu mun panos taas hävis. Yksi panos vaan katos, minkä mä muun suoraan sun naama. Se vaan hävis se, niinku ois koskaan lähtenytkö. Mielenkiintoista. Minun kuvassa mä ajoin ohi, hyppäsi autossa tulos, plasmakranaatti vastapäämennys minuun kiinni. Mun tykin saa jotain ylimääräistä. Tuon miten tarkoituksella. Keep a steady grip, Spartan. Mitä jako. Me en pysty liikkumaan, saat ja ampumaan. Täällä on tuhotu ainakin kaikki autot. Ai niinku tuo tuohon auto ja vitu hyvin. Joo, täällä voi rämmätä helposti. Unohdin. Vittu mikäs pää meni, just pysähdy hetkes, niin jo tulee luotio.
En me koskaan näe sinua. Ei niinku, ei vaan näy missä. Miten vitu se selvisit tosta, pakko kysyä. Mä en mietti. Minun kuvassa siellä laskeudut suoraan samaan aikaan, kun mä jäin auton sinun yli. Missä siinä on? Niputtamassa jossain. Etsimässä sinua tietenkin. Vittu, meikä vetää nyt kova. Ei mun panoksia, vaikka se on sitä damakea tällä hetkellä. Teki nekin, mutta ei ne, et se kerran montaa minun kuvaa sampuu. Huollipasta vetää sen kylöhke. Ei vittu, just osuu viimeis. Repulsor obtained. Ei hitto, tää telettää pahasti. Me varmaan ihan kot rotkota laatu tää sinkolle joka suunta. Mitä vittua? Hitto tää on sen kaasi. Miten se kuolee? Me on tullut nipulkin varmaan 3 headshotti. Yksi osuu. Kyllä ne kuule kaikki osuu. Ei ihan etkua. Yhdestä jäikin. Mä voin sanoa, että olisi luoda aseitten ansiota. Niin se miun panostaa sävis. Mitä vittua? Mä muistin, kun sä olit puolesvälissä ilmasta, se vaan teletit käytännössä museille ehkä. En tii. Ei tässä nyt ole kyllä... Ei niinku mitään, mitä pystyy tekemään. Puolet pahempi verrattuna äskeiseen kenttään. Mitä johtuuko kentän koosta vai mistä se johtuu? Ei vaan kuole. 2 lyöntiä suoraan metri päästä naamaan. Mitään damakea. Tuossa viimeisessähän me oli 20 metri päässä. Se otti milli damakea. Ensimmäinen se... osui suoraan siihen ajoneen. Issaa. Pakko kysyä, miten se eka sitten.
ei. Nyt ei mahtunut enää mitään. Siis se eka jo osui suoraan sen ajoneuvon pohjaan. Jukuvas. Ahaa. Ajoneuvo vaan ees minä ottanut mitään damaakin. Au! Hyvä siirto. Tuo meni paremmin kuin minä odotin. Vittu mitä Mortal Kombat liikettä autolla se on. Vittu me tiesi, et se räjähtäis se aamu. Me oli hyppäämäs ulos, mut se ei vaan suostunut se ukko irtaantuu siitä autosta. Thank you. Huononspäiväni vaan sain, ei ollut, tai siis huononspäiväni miulle, minkä sie sait. Vittu kulakaa, mie en pysty oikeesti kävelee. Mie näin sut sit, mie vaan teletin eri paikkaan, mie en enää tiedä missä mie on, enkä mie tiedä missä sii on. Mie en tiedä oikeesti yhtään enää missä sii on. Vittu ei ihan... Paljon sulla jää heltti? Kuppelisen heltti. Totta kai sulla on ainut ase, mikä pystyy tiputtamaan Banshin sen skeverin lisäksi. Totta kai. Minun suunnitelma oli antaa sun pöllissä ja tuota... Hypätä. Ei tiedä, että minä kuollut. We're flying now. Mihin vittuu siellä? Karkuun! Hui, hui! Ei. Ei vaan riitä. Miten sä pääsit ylös noin nopeesti? Koukulla. Ne tuli sieltä lattiareijasta läpi. Vittos. 14 minuuttia. Jos pysyisi jossain piilossa. Se on aina vahva paikka. Mitä vittu tää teletti suoraan siihen naattiin tää auto? Siis ei se teleettänyt, kun me repulsoin sen siihen. Siis me oli ajanut just ohi. Me olin sen lähellä, josta mönkäspäivä, niin että auto vaan teleetti siihen naatin päälle. Jaa, me kuvasi se niinku kaakana kaakana. Niin, me arvelen. Siis tää on oikeesti niin unplayable, ettei mitään rajaa. Oota hetki. No. Kato, mistä tää... Kun me muistin, mistä tää nousi. Minun mielestä se on ohjaaminen, sieltä se löytyi se nousunappi. Kokeile A. Ampuu. Mitä se A-sta tekee? Ei mitään, B-stä ei tee mitään, Y-stä vaihtaa. Ah, nyt, no niin, nyt löytyy.
Joo, NYT jatkuu. Antaa tsekkaista lakata shieldia ekstraa, mutta... Miten vittu se kuollut tohon kolkkaukseen? Me ollaan halli täydet heldit. Mehän repulsoin sut kolkka siitä ja repulsoin kauemmas. Saatana, minun olet se yksi kolkkaus riitti, kun olet ihan hehkut punaisena, että sinulla on heldit lowin. Ei, siis minulla oli... Se oli käytännössä ghost vaan, mikä oli paskana. Minun kuvassa ehdit sen naatin kilsapäähän ohjaa, että me vaan kuoli. Minun kuvassa tarttu suoraan sun nähtävänään lärviin. Ihan suoraan sun lärviin. Ei riitä viisi laakasta päähän. Mistä vitusta se ampuu, kun minä vieläkään äkkiä? Tuo. Ei silloin tuossa vaiheessa ollut kyllä enää mitään väliä, mun viimeinen snipupanos meni, niin ei ollut vaan mitään enää. Ei ollut mitään tehtävissä. Nyt kun mun kohdasta statusta vaan lähti retoa palasi, vaikka mikä ei oo suunu. Mihin se karkaa? Niin. Onko sellasii kamoa, millä me voi lähteä taistelemaan? Au. Hei, miksi me saa tämmösiä kamoja koko ajan? Hei, minullakin on pelkkää paska. Millä sinun snipuu kertaakaan? Kunnon snipuu. Joo, mutta ei sitten tee mitään täällä pingillä. Suukko kerkee liikkuu 5 metriä siinä ajassa, kun... Niin, Tein mitään. Hitto, miten hyvän spävän insight.
Watching, please. Tosi jos osaisit kolkata nopeasti kaksi kertaa. Tiks, tiks. Ei, mutta oli oikeesti hyvä valinta, että laulu ostaankin, koska kohta se olisi lentänyt repulsorin rotkoa asti. Se kuule kahteen lippaa se pistolista, mutta tuota paivosta vitun kolmesta panoksesta. Mulla oli ihan hitoista paremmat kamat. En mietti. Miten vitus me kuulen täysin sielle tähän? Nyt oli jotain outoa. Mielenkiintoista. Minun kuvassa oikein käveli talle. Minun kuvassa me laitoin koukku kiinni. Me olin sen kulkuneuvon sivussa tulos grapplästä, me vaan räjähin. Repulsori ei tehnyt mitään. Ei tällä pingille me pysty taistelemaan vasta. Mut lai kaikki yli sekunnin viiveen. Mitä vittu, se voi tuli... Jahas, joo. Ilmeisesti siinä ei ollut siun kuvassa Banshee-tä. Oli Banshee-siipi, mutta minä tulin sen läpi. Banshee-siipi, oikein se Banshee-siipi oli mikään edes sinua ihan saatana lujaa, kun minä törmäsin siihen. Se kuulit periaatteessa siihen. Vittu, me nyt teletin. Täällä. Ei me pysty ajattelemaan yhtään. Tää ukko telettää koko ajan eri paikkoihin. Ei, sit se vaan teletit suoraan yllättäen. Se olit jossain 15 metrin päässä, sit se vaan teletit mun naama. Mie en pysty tekemään mitään, siis tää ukko tälle tähän kentän päässä vähän koko ajan. Ei, nyt loppuu padit kaikki. Ei sun pitänyt lähteä tohon taista. Ei, mut mieti, et mie ajoin tonne niinku, mie lensin jonkunlaista tonne Sniputoronin toiselle puolelle. Sit mie vaan teletin siihen yllättää sun viereen ammuttavaks. No. Vittu sä näit sen ghostin. Mm.
outoa. Mennään se perseen siis. Tää peli oli tässä, niin tuo enää lähelleenkäs. No mitä vittu, se johat QL-pistää, mulla on niin paha pinge, että yhden tapon saaminen tuntuu työmaalta. Hei, vittu sillä on paha pingi. No älä! Mehoitaisin sinun toisen kerran kuulu ääni, yhtäkkiä jätkä onkin 3 metriä kauempaa. Joo, siis minun kuvasi... Tuo. Minun kuvassa ilmeisesti me kumpikin lyötiin, minun kuvassa mie löin sinuu. Sitten kumpikin menetti pikkasen sieli ja mietteleet jonnekin kiilansa päähän. Ei nyt ei mahtunut mitään, sieltä eletit yllättää suoraan ihan kiilansa päähän. Musta taisi, me oli ihan tossa niinku, melkein jo autolla sun yli hyppäsi kyy, sit sieltä eletit sen rakennuksen viereen. Minun kuvassa tässä on koko ajan kaukana. Aha, miksi se tapoitit? En lähde pelkällä plasmapistolilla tutkapallolla. Kyllä viimeiset pitää olla sellaisia, että pystyy vähän taistelemaan vastaan. Voittonhan mulla nyt ei tässä vaiheessa ole enää minkäänlaista toivoakaan, mutta jos nyt muutaman pisteen saisi vielä ennen kuin minun kuvassa mulla sisällä. Minun kuvassa nyt siihen kesken käytä. Tää voi olla hauskaa kaptureista kattoa. No, ettei tehny mitään. Meni vaan läpi. Ja se vähän otti damakea, mut... Joo, taas me ei pystynyt yhtään taistelemaan vastaan. 25-17. Ja paljon siihen 12. Olen niin tyytyväinen. Joo, yhden saattas vielä kerätä, mutta onko tää kyllä oikeesti tuskaa tällä lagilla? Jos me ei pystynyt yhtään taistelemaan vastaan, siis käytännössä me vaan kuoli ihan nurkkeen takaa, seinien takaa, ei, niin kuin, ei mitään tehtävissä. Joo. 25-17. Jee. Joo, tässä jee. On... No me keretään just tää yksi peli pelaa. Noin 25 minuuttia meillä on aikaa. Sit me kerkeen vähän kävästä vessassa hakee juotavaa muuta niistä matsia. Joo. No. Harvinaista herkku. Perkele meidän voit. Sellaista se on. Kulkuneuvopeli ei toiminut yhtään tälle pingille. Siis käytännössä jos me ajoin tuolla Ghostillakin jonnekin, niin välillä se vaan niinku pysähtyi. Sitten se telehti jonnekin ihan niinku hiton kauas siitä, missä me olin. Ja todennäköisesti siun kuvassa me oli jatkuvasti siinä, mihin me teletin ammuttavana vaan paikoillaan ottamassa. Suurin. Ei pysty osuma. Ei toivoakaan. Okay.
mitä helvettiä, sä tapot mut, kun mä olin tuolla alhaalla, niin sä mut sieltä ylhäältä kahdeseen läpi suoraan sinne alas. Joku vastas sun päähän just sun viimeisen tässä ylhäältä. Mutta sinun sä etti pitkin. Seteleetti. Nyt me on kyllä ihan eri paikassa minun kuvassa, mitä me on oikeasti, koska tuo ei lähtenyt yhtään sinne, mihin minä laitoin. Lähtenyt lähelläkään. Vittu se vaihe tuon päästä taas. Niin vaan, minä mun kaksi purstia. Oli... Ja sitten kun ne purstit lähti, niin samaan tilaan. Kuvassa oli just silleen pum. Siis, niin se oli. Minä mun kaksi purstia, ja sitten käytännössä meidän heti, kun se niin kuin pursti, ne panokset oli ilmassa, niin silloin minä tuota vaihon sen niin kuin toisen asseen. Tyytyväinen. Tällä pingillä kerkes saa repulsor tapoon, niin tuosta voi olla ilman. Hyppään rotkoon vai lähdenkö yrittämään? Nyt en oo varma. Ei, nyt teleettää kyllä niin paljon taas. Mitä vittua, mulla ei oo mitään toivoa liikkuu, sinne ei pysty oikeesti liikkuukaan. Aha. Minun kuvassa oli 5 metrin päästä tulee vaan nyrkki sille. No älä. Siis vittu mikäne. Siis niinhän se ekakin meni. Minä mun sinun plasmapiston lähdin juoksee sinua kohti. Sitten me teleetin sinne taloon takas sisälle. Minä en pystynyt melettä. Aivan hirveä kohtalo. Ei. Suori osuma naamaan. Se ei vaan tee niinku, ei mitään. Siis vittu seteleitä, ihan oikeesti. Mä korkkasin sinun selässä sen jälkeen. Kyllä mä tiedän. Siis tässä kävi äskeisessä mapissa ihan samanlaista hommaa. Siis mä en oikeesti pysty taistelemaan tällä pingillä. Siihen on hyvä syy, että mä en halunnut yrittää pelaa onlineissa. Self-destruction, jahas. Mielenkiintoista. Näköjään. Todennäköisesti se mun repulsoitu panos, minkä me repulsois päämässä mun selkään tai jotain, kun me niinku juostessa käytiin repulsoria. Joo. Kolme täydellistä shottia päähän, mutta ei riittänyt. Minulla kerkesi tulla kaksi minun kuvasta, niin kuin ting, yhdestä asiakkiin. Mihin ne miupanokset hävis? Täys lipas. Ei muutama osa. Taas minä kolkaan tänne sitteestä. Tää nyt minun selkä minun päin. Minä kolkaan sun selkää, se ei vaan käännyt. Mulla olisi ollut hyvät kamaatkin, mutta nälkä mulla meni kyllä mahan mitään. Tuo.
Ai, osu. Ha. Siis jos me pääsee omilleni tällä pingillä, niin siitä me on hyvin tyytyväinen. Me oikeastaan vaan toivon, että se on tästä pelistä kiinni, että se ei kusee mun hogi-hommia tuo pingi. Ei vittu, se saisi heittää tuo. Mennäänkö se meni itse? Mies päänvenäsin siitä. No niin, siellä kävelit pari metriä siihen nurkkaan. Mennäänkö se meni siihen nurkkaan? Au. Tää hitaisteluasetta, okei. Okay. Tuon läheitaista asetta nää. Voi vittu, kun te lehtää taas vaihteeksi. Et vaan kuole, et vittu milli. Nyt oli kova outplayaus. Juoksin karakkoista kyykysperään niin takaa sinne, mistä me hyppäsin alaa. Voi vittu, voi paska. Niin vittu ne panokset taas meni. Yksikin panos, minkä sijaan muut, se meni ihan vitus tohi. Sit me varaa jäi ilman mitään syytä. Mit? Au. Vittu mikä laki piikki. En tiedä käytit se repulsori tai jotain, mut huhhuh, tästä tulee ihan hirveetä. Siis tää niinku... Pitää vaan toivoa, että oikeesti toimii silleen, että pystyy hogiittamaan. Mie toivon, että se on tästä pelistä kiinni. Mihin se miupanous hävisi? Ei se kerentikin miupuas lähtee. Aika paskaa näin. Mitä vittu, tää ukko pysähti jumiin paikalle käskään ampumisen. Se ase vaan hävisi mun käästä. Vittu mikä paska halvasta, joku ne paskapalot tulikin sinne. Et kuulu kolmeen haulikon panokseen päähän. Mitä vittua? Tiedät pois kolme kertaa haulikolla. Mitään ei tapahdu. Et sun kähkää tärisee tässä. Taistelu tiimo. Kävi tuuri. Siellä katsoit just sinne päin. Me ensin mennä sinne toiseen suuntaan, mutta me meni oikein. Eikö me kuulin, kun se laskeudut? Me kuuli kummalle puolelle se laskeudut. Tuu mikäs päivän. Ei, nyt ei huomasta. Kaikki aseet oli paitsi tuo loppu. Vittu. Sellaiset spävnet sitten.
Et vaan kuo. 4 täyttä eikä kuo. 2,5. Vitu repuusori paska, saatana. Se voittaa mulle vielä peliin. Se on, siis se on ainut, millä me voin tehdä mitään. Ongelma on se, että mulla ei ole mitään toivoa yrittää repulsaa singopanoksia puolella sekunnin viiveen. Vittu kun jää jumeen, ei vaan liiku tää ukko. Jää vaan seiso paikoille. Aha, läpi. Ei maha minkään. Yritys oli hyvä. Ukko telehti liian monta kertaa, en päässyt karkuun. Mitä vittua? Juoksen karkuun lagipiikin turvin. Ei, just se kerkeet aina ampun nopein. Mitä vittu, me repulsoi just itten. Mä menisin lentää alas, kun yritin tuhlata se repulsori sit maasta pois. Vittu, mikä paikkas päivät. Ei kai, mikä huono meni. En arvan, että se ei tule tuostaan sitä. Meillä se perään, niin meillä tuli perään. En ikinä olisi olettanut, missä on enää tolle. Metri päästä siitä, mistä tippuu sinne veteen. Meikun olisi askeleen pakittanut, niin se on kuollut välittynyt. Arvaahan, miten nopeammin yrittää ohjaamalle kääntää etti sinua, kun meitä lähetän takaisin jonnekin sille, että se on mun selän takana. Mene tunti kääntä kuvaa. Vittu! Miten siis, mielessä on sinko kertaakaan? Eikö niin siihen saat se sinko, mihin repuus on silloin? Eikö siihen saat alussa sinko? Minkä saa? Melko alussa. Totta vitu, sulla on tuo paska. Se oli siinä. Me luulin just, että mulla on mahdollisuuksia tasoittaa, mutta nyt se onkin sitten 2012. Ei oo. Au! Vitu hieno osu. Siinä meni tää skeve. Oikein. Skeveri on syöpäne asseen. Au! Jotenkin siellä on tuo vitu sinko. Se on ihan oikein, että vähän saa tasoitusta, kun on tällainen ping, millä joutuu pelaamaan. Minun kuvassa sulla olisi ollut repulsori, minun kuvassa panos vaan diispäämään. Meillä se oli lagi ja sitten me räjähin itse. Minulla olisi ollut repulsori takaisin. Joo, ei minun kuvassa näkyy vaan se diispämässä panos. Mitä vittua? 3 saatana osumaan suoraan päin pläsiin, jätkä ei kuole. Jätkä vasta päivänä aina kauemmas ja kauemmas. Vittu mitä lakipaska.
Hei, sinä olit se, joka halusi pelaa lisää. Mä olisin lopettanut ekaan peliin jälkeen. Hei, hei vaan vittu kuolla. Mä olisin halunnut vaihtaa asetta aikaisin, mutta tää on vaan antanut mun vaihtaa asetta. Mitä ei tapahtunut, kun me panon aseen vaihtonappi? Vai halunnut antaa mulle toista asetta? Ei. Nyt ei niinku mitään mahdollisuuksia. Kyllä se on. Se on oikeesti aina kiinni moraalista. Jos sulle menee moraalille, niin siellä pärjät ihan hittoo hyvin. Voi vittu, nyt meteleet just pahas paikka. Siis mitä? Sinne meni tää sinko. Joku vasta oli tuolla ihan tossa toisessa päässä. Ja me kun tuu tohon noin, jätkä onkin sisältänä myös eläin takana. Ja... siis me olin täällä toisessa päässä, me kävelin kyykyssä siihen etureunaan sen jälkeen, kun sä olit nähnyt mut. Eikä ne vaihtaa aseita tarpeeksi nopeasti. Loppupanoukset tosta laserpaskasta. Ja noin kaukaa ei olisi kannattanut yrittääkään haulikolla, ne ei ollut hirveesti mitään, mitä voi tehdä. Miten mulla tuppu panoksi noin nopeasti? Mitä helvetti? No, ei sille minkään voi. Jotain matsi on kestänyt pitkä. Tää menee oikeesti tiukas tää matsi. Se on kiinni siitä, jos jompikumpi saa skeverin, tai siis jos sinä saat skeverin tai singon, tai mies saa singon, niin silloin peli on ohi. Miehän osu siis tunnetusti skeverillä minnekään. Vittu, miten sinä mukaan osuit sillä vielä noin kaukaa? Vissi joku yhden vittu luoda joku sirpale. Silleen se oikeesti meni. Tuo haulikko on täällä pingillä hyvä ase, se on aina, millä me oikeesti pystyy osuun mihinkä. Ei vittu, ei vaan kuolla. Tää oli tässä. Eikä ollut. Se on skeveeri. No niin, mutta kuten tietää, en minä osu sillä ikinä mitään helvettiä, hei come on. Minä näin, että sä oot siellä, minä menin nurka taakse, 2 sekuntia siitä, minä vaan kaavun. Vähän tasoitusta. Ai saatana, että kolahti hyvin se toinen. Se on oikein silleen plang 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 ja suoraan ne näitä. Ei saatte 2 repulsoitua. Vain eka repulsoi. Siis minun kuvassa me käytin repulsori. Minä en edes tiennyt, että sulla on sinko. Minä yritin repulsoida sinua kauemmas. Mut se repulsor laukes 0,5 sekuntia viivellä, niin se just kerkesit siinä välissä ampua ja se repulsoitu takaasi. Ja sitten toinen meni vaan hutiin, koska siinä vaiheessa mä olin kävellyt jo 20 metriä. Tuo oli ihan puhas munkki. Hei, hei vaan niinku... ei anna ampua. Mitä vittua? No, sinne meni ihan vitun hyvä taas, et sen takia pitää päästä enää ammu. Ei. Ei niinku mitään jakoja haulikko vasta. Ei siis haulikko on tällä pingillä openassa, huomasin ihan samaa. Älä. Joo.
Joo, nyt ei kerkeä enempää. Nyt täytyy käydä valmistautumaan. Ei siinä. Pitää. Ja minä on kaksi sinkoa. Toisen näkyy, että sä repusot huti. Ja toinen osuu sinun päin pläsiä. Ja yhtäkkiä minä kuolin sinkoa. Silleen, mitä vittua. Onneksi voit katsoa, miltä tuo näytti minun kanssa, koska tulee hito eepistä. Minä katson, milloin sinulla on nuija. Minä katson, että sinä tulet vastaan, niin minä painun repulsoria. Sitten minä ammuin haulikolla. Minun kuvassa sinä otit ensin damakeen haulikosta ja sitten se repulsor sen jälkeen jotenkin heitti sen singon panoksen takaisin tai jotain sellaisen kävi. Sitten se toinen panos meni vaan käytännössä ohi. No. Kyllä, no ei mitään, palata. Juu, ollaan yhteyksissä. No moi. No moi.